Tervetuloa Valostoreille valaistuksen erikoisliikkeeseen Oulun Limingan tulliin. Meidät löytää osoitteesta Alasintie 9 ja olemme auki jokaisena arkipäivänä sekä myös lauantaisin. Täältä Oulusta käsin palvelemme asiakkaita ympäri Eurooppaa ja meidän asiantunteva henkilökunta auttaa löytämään juuri oikean ratkaisun jokaiseen tarpeeseen. Myymälämme toimii myös showroomina, jossa tuotteet ovat nähtävillä, testattavissa ja heti mukaan ostettavissa. Myymälän yhteydessä sijaitsee myös varasto, josta käsittelemme erityisesti verkkokaupan noutotilauksia ja varmistamme tuotteiden hyvän saatavuuden myös paikan päällä asioiville asiakkaille. Valostoren logistiikan sydän sijaitsee kuitenkin Turussa, jossa päävarastomme huolehtii suurimmasta osasta verkkokauppatilauksia Suomeen ja ympäri Eurooppaa. Tehokkaan logistiikan ansiosta tuotteet liikkuvat nopeasti asiakkaiden käyttöön, olipa kyse yksittäisestä lampusta tai suuremmasta toimituksesta. Tervetuloa ostoksille myymäläämme tai tutustu kattavaan valikoimaan osoitteessa valostore.fi.